Katsotaan eläkkeelle jääneen infektiolääkärin näkemys koronasta. Minusta tämä koronavirus on yksi hengitystieinfektioiden aiheuttaja monen muun joukossa. Meillä on 135 000 tautitapausta maailmanlaajuisesti ja niistä noin 4-5 000 on tällä hetkellä kuollut. Tavallinen influenssaepidemia tappaa maailmanlaajuisesti noin 500 000. Eli tässä on kyllä aivan valtavan iso ero. Olen täysin pöyristynyt edelleenkin siitä, että kuinka tällainen asia voi aiheuttaa näin suuren maailmanlaajuisen kaaoksen. Minusta siihen ei ole mitään eväitä. Mutta niin hän kävi aivan samalla tavalla edellisissä suurissa epidemioissa. SARSista ei koskaan tullut, mutta sitä veikattiin kovin suurta ja sitä kovasti pelattiin. Miksi tätä epidemiaa pelätään? Olen hämmästellyt sitä itse kovin paljon. Nyt kysymyksessä on yleensä lievä tauti, joka sairastetaan useimmiten kotona. Me olemme nähneet hyvin monta muutakin epidemiaa aikaisemmin ja en minä näe tässä minkäänlaista kauhun syytä. Jaatteko Peltolan arvion, että? Aika pitkälti. Yleensähän näissä uusissa taudeissa ensin kerrotaan niistä vaikeimmista tautimuodoista ja se lisää sitä pelkoa ja tämmöistä julkista, ehkä jopa paniikkia voisi sanoa. Siinä mielessä hän on oikeassa ja meille tosiaan vuosittain pyörii kausi-influenssa, joka sekin on kova tauti. Eikä sitä pelätä samalla tavalla, eikä edes rokotteita aina oteta.